Joo. Varokaa ja Joo. Ketä te? Mä laitan vielä tähän Claymore ihan varulta. Tää on auki tää ikkuna, No. mitä hittoa? Onpa erikoista. Oo, ei tähän oikein uskalla mennä edes ennen kuin saato... Hyvää. Mä roneetan sen vielä täheri, oo. Mä katon Siinä on leikka. Joo, no niin hyvä. Ei täältä. Hetkonen mä Muilla kuuntelen. ei pelaa ketään. Pestää rumpu. Ei oo rummus ketään. Yksi hyppäs alas tosta. Joo, Mut se kävi Mä tuun. kattoo, että mun Glutke oli siellä, niin... Saanko mä laitettua tähän vielä? Saan, niin päästään sitten kävelee. Mä menen jo. Mä pääsisin plänään. Saa otella Okei. teitä. Joo. Ykköspinkillä. Dokki. Joo, hyvä. Tuoli. Tuutteko te nyt jeesaa tänne B:lle, niin mä saan planikin. Tullaan se... T-ruumissa on se... Smoke. Paska. Mikä on nähty? En mene. Eli Täällä on mulla. Mä lähden room... Mistä tää on? Onks se siellä B:llä? Joo, ihan rauhassa mä doneetan, ihan rauhassa. Ei oo hätää, 4-1. Tai 3-1. Mä doneetan sen. Ei näy tässä. Alhaalla varmaan. Se on T-ruumissa. Tuolla noin, Sitten seinien T-ruumissa. takana. Tulee tohon ovelle. Kato Helmiina tätä kameraa. Tuo plantti tähän. Mä planin tuolla. vaan. Pitäkää vaan. Joo, mä yritän löytää se kamera. Siellä se on makkainen. Hyvä. Juuri Hyvä. näin. Näin se toimii. Kannatti vielä nostaa meikäläinenkin. Ja yllähän se aina Joo. kannattaa, kun mahdollisuus